Ei se tullut se äsken. Ei, mä en puhu enää. Mut siis onhan se hyvä soli. Mulla meni nyt vähän silleen tota... Välillä se on kivempi väliin. Et niinku vähän aikaa en kyllä käytä. Noni, tiukka peli alkamassa. Kyyhti vastaan vierailevä Hellas. Hellas on tähän mennessä voittanut kaikki yhteenottamiset. Ensiksi yhdellä maalilla ja sitten yli 10 maalilla. Mitenköhän käy tänään? Vasemmassa laidassa Ainoa, Tytti Paki kakkosena puolustaa, Muunika ja Liss kolmasina, Tanja kakkosena ja Sanna toisessa. Ja Anki on maalissa. Ja Sinillä on kevyt darra, vain kevyt darra. Ja kommentaattori Linne olisi toivonut Sinin tilaavan pizzaa, mutta harmi siihen päätti olla kivaa. Sinisää pizzan niin, hyvä. Yksin katana kissojen kanssa illalla. No niin, sit lähdetään hyökkäykseen. Pallo lähtee oikealta, siellä on Tytti viivalla. Ja syötte ulos. No, muuten nousuun. 0-0 tilanne. Huomioon, että tämä Cruyffin maalissa on vanha mestari, joka ei pelannut pitkään aikaa. Saadaan nähdä, onko hänellä kovia otteita tänään. Hyvin puolustettiin. Viiva vähän vapaana, mutta pelastettiin tilanne. Kovia otteita jatketaan. Tässä kyllä maksaa sulle tästä jopa. Otetaan nyt, että eikä peli läpi, että millaista laatua tulee. Pitäisikö mun maksaa siitä, että mua pitää kuunnella? No mut, me ollaan opettajia, meillähän maksataan siitä, että kuunnellaan. Joo, mutta laatu on eri. Tai siis, en mä tiedä, kyllä nukahtelee välinen potilat sen. Potilat. No mulla on potilaat. No, onko jo passivista? Ei, mä tydän! Pumputa hyvä. Siellä menee aina yksin läpi. Oi! Vanha mestari torjuu. Nyt toivotaan, ettei Cruyffin maalivahti saa henkistä. Kyllä tosta sai kuule aika paljon. Toi maalivahti nytte. Jos on muutenkin hyvä, niin nyt se on vielä parempi. Nää hirveästi kumminkin sen patias. No niin, hyvä! Hyvä tytöt! Siellä on Sanna jo. Pallo ehtii mukaan. Oi, että... Aaaaaa! No niin. Hyvä Sanna! Nyt saatiin otetta. Kato, kun se juoksee, satana. Niin. Hyvin meni perille. Hieman jännä hetki, että viekö Cruyffin pallon. Sanna otti. Oi vitsi. Ihan yksinäisiä. Tätä on tosi outoa katsoa tämän videon läpi oikeasti, ei pääse niinku yhtään silleen fiiliksi. Mitäs Linnea Karjaan yöelämä, niin tapahtuuko siellä Karja mitään? Karja yöelämä, se on ollut nyt vähän hiljasta. Saunailtana tapahtuu. Muuten oikein. Pidätkö siellä jotain yleisiä saunailta? Tämä oli kutsu kaikille, jotka näkevät tämän videon. Oi, jotka tanssia. Pallo pysyy mukana. Nyt pääosa vaan pallo kiertämään. Mene. Oi että. Hyvä Aino!
sitten taas kovaa duunia. Siellä Karjalla on se joku miesten matsi tulos huhtikuussa, niin 9.4. Ei niin puhu, että se olisi meidän Karjaan valloitus. Joo, pidä. Ja se siitä olisi tehdä tämmöisen yleisen kutsun, että löytyy yöpaikat ja kaikki ja niin. Yöelmätarjonnat. Mä voisin harkita asiaa. Saat kutsun sinne, jos lupaat, että jää pelkästään harkinnaksi. Okei, selvä. Tulen ryyppäämään Karjalla. Oi, ihan hyvin. Oi, hyvä tytöt! Siinä oli kysyllä mokaa, ei ole ketään takana. Mä oon kääntynyt heittänyt maalle, mutta onneksi ei olla siellä. Niin ai, harmillista. Voi paska. Nyt alas. Aikapa. Siinä. Kuitti kuittasi oman mokansa. Tuotko sinne käsipalveluita? Joo. Kyllä rymyä. Mies kelaa rymyä. Rymyäkö Euroviisuilta samaan aikaan? On vain. Okay. No mutta... Euroviisuilta nämä ainoat bileet on DTM. Ja mä olin jo varannut mökki viikonlopun. Ainoa viikonlopun toukokuussa tee käsipalloa. Ai, no mutta ei voi mitään. Miettii samalla tavalla. Ihan hyvä teko, teit mut siimaa sieltä motoriteenistä. Tiedätkö, kun mä huomasin? Tää on vähän filmikatkesi. No, viime vuonna oli mun vuoro, niin nyt oli hyvä, että joku, oli joku toisen vuoro. Kyllä. Eikö me viime vuonna, me mentiin taksilla, ja se ei ollut mun veli, joka ajoi. Ei. Mun veli väitti aina... Se oli joku random taksi. Mun veli väitti aina sun kotiin silloin. Mä olin sieltä, että todella ei oo ajan. Sitten, olisiko pallo? Hyvä. Hyvä, Krisse! Noniin, sitten. Noniin, hei, ne pääsee kentällä ja uudeksi viikoksi. Ei ne ollut. Hyvä, hei! Vähän hakemassa rusketusta viikona, eli katsotaan nyt onko käsipallot. Oi. Heti tappelu käyntiin, no niin. Kova alku. Pallon nälkään näkee levityy. Että mikä se on. Ella sen pallo! Tilanne 2-2. 8 minuuttia pelattu. On aika tasasta. Oi. Hyvin juosti Heinöltä. Pallo kiertää. Mene käsi on! Mistäkään toi käsi nousi noin nopeasti? Siinä oli kumminkin tilanteita ja se meni ulos veskasta niin, ja muuta, niin oli jotenkin... Varmaan tuomari kyllästyi katselemaan. Koska jos se mietitään tuon hyökkäystä, niin se lähti. Ehkä hän sitten koki, että Sanna pysäytti pallon jotenkin, ettei ollut samaa. En tiedä. Se oli kyllä erittäin nopeasti, kun käsi nousi. Se on turha. Ei, siellä on nyt täyttä siellä viivaa. Tommosia ei kuule. Kolme kaksi kyyfille. Nyt täytyy Helaksen ottaa vähän. Nyt täytyy ottaa niin sanotusti muna käteen ja alkaa satana patkut. Ihan vaan rauhassa ja sitten itse varmana vetää. Tää voi eikä striimaa päälle jonkun. Palupallot. Biisi. Hyvä. Nyt hyökkäykseen. Nyt pitää saada palloja sisään. Eikä anta niin paljon. Ei tehdä tosta vanhasta mestarista niin hyvää maalivahtia. Ei.
No Susikin on myöskin tullut oikeaan laitaan. Oi! Ei. Hyvä oli Susi! Ottamaan hyvä sinne. No niin, hienoa. Toisia auttaa päästä pitkälle. Hyvä. No niin, nyt tuleta vähän häiritse Kyyffin hyökkäyspeliä. Oi, oi, oi. Hyvä. No niin, nyt alkaa peli lähteä. Hän käyntiin. Susi tulee keskelle ja Kannika tulee oikeaan laitaan. Siitä on läpi. Vähän vaan päättävä esimerkki, niin olisi ollut läpi. Kiitä. Oi, voi vitsi. Se oli läpi. Viimeistely ei nyt toi. Leena pitää penkin hereillä. Puhetta. Oi, hyvin vieti Ainulta. Eteenpäin vaan, siellä Aino menee. Kyif yrittää saa kannustusta, mutta ei oikein lähde ollut. Kyllä Hellas on kova ainaisempi. Oi, harvoin. Täällä menee jo. Edelleen tilanne 3-2. Ottelu on pelattu 12 minuuttia. Oikein vajaa 13 minuuttia. Tässä vähän saada vaihdetta pesää. Vauhti päällä. Vaihdetta pesää. Apua. Tämmöistä sunnuntai-peliä. Niin. Nyt on kyllä sunnuntai-ajelua tämä. Ei varmaan. Voi että. Nyt kyllä tosta maalipaksista tehdään hyvä. Mä en vaan saa senkistä yliotettua Hellaksen pelkistä. Oi, se on ulkona. No niin, hyvin huomattu tuomari, mutta henki on hereillä tässä pelissä. Peliä siis vihataan Robin kanssa, BK:lla. Onko? On. Hyvä Leena! Ja Leena tulee kentälle vasempaan laitaan. Ai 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 ai. Nyt vähän tekee piip. Braa Krisse! Hyvä Krisse! 3-2. Sehän tässä on tehty yhtään maaleja. Nyt voitte siis vaihdetta pesää, että saataisiin niitä maaleja nyt. No niin. Tuliks rankko? Tanja sai 7 metrin heiton. Seitsemänmetrinen heitto. Kyyfin pelaaja ja roikkuman kädestä kiinni. Tanja heittää rankkarin. Ja maalin ulkopuolelle. Harmillista. Nyt on kyllä nyt henkinen yliote Kyyffin maalilla. Se itse Kyyffilläkin. Ei kyllä, ei ne pelaajat pelota Hellasta, mutta kyllä tämä maalilla. Se on, siinä on nyt jotain Hellaksen taikaa. Nyt vaan ottaa vähän rauhallisemmin ja ajatella faktaa, että
Kyffin maalivahti ei ole varmaan treenannut tai pelannut. Ei se niinku... Se ei ole voittamaton. Eihän ole mikään mestari nyt sen takia. Maalivahti semmonen tausta. Ja nyt tehdään hänestä vaan hyvää. Oi joo. Ei kun mä katsoin, että se oli maali tästä videosta enää. Nyt rauha päälle. Katsotaan. Sieltä. Tuommoista tarvitaan. Hyvä Leena! Ei pelätä sitä maalia. Oi, nyt aloit. Kysin hyökkäyspuoli, että mitä nollata. Tai se ei niinku imponeera ollenkaan. Joo. Ja first door. Mutta jos mietitään, että vain 3 maalia, mutta tää on vähän pettymys, kun näyttää Hellaksen hyökkäyspeli, koska 3 maalia Hellakseltakaan ei kyllä nyt ole yhtään tätä suoritusta. Täällä on nyt unihiekkaa varmaan vähän kaikilla silmissä. Että kun on päästetty maali, on ihan oikein hyvä suoritus. Pitäisi olla tehtyä maalia vähän enemmän Hellaksella. Kuten näkyy, niin ei tuossa kyllä hyökkäyspelissä mitään erikoista sillä ole. No ei ole, joo. Ja mitä voimapuuraa siellä on edetty. Hyvä! Ratrisse! Sieltä napataan. Nyt Heini, nyt. Kurtti, kurtti, kurtti. Ai voi vei. Hyvin pelattu. Hyvä tsemppi, Heini! Hyvin pelattu Hellaksen pallo. Oikein hyvä. Ne heitot, mitä kyllä pääsee vetämään, niin onkin jo noukkiin ja pois. Ai, oi vitsi. Tosi harmillista kyllä, että nyt ei jostain syystä mene vaan sisään noin heitä. Mutta kylmä fakta on, että ihan sama vaikka kuinka kovaa puolustettaisiin, niin koitetaan vaan tekemällä enemmän maalia. Nyt on Leena. Leena on alhaalla siellä. Käteen nytte. Ei paska. Kättä satutti. Saa itselleen samalla keltaisen korttia. Kyyffille siis yksi keltainen kortti. Nyt Hellaksen ensimmäinen keltainen kortti. Ja Kyyffille 7 metrin heitto. Sain WhatsApp-viestin. No niin, jaa. Vaagari tulee vetämään heiton. Ai! Krisillä on käsi välissä, mutta maaliin menee. Näin ollen Kyyffi johtaa 4-3. Nyt se Kyyffi katsomukin on jäänyt eloon. Joo. Nyt siitä niin, ei, pallon mukaan. Varmaan Strömsö loppu TV:stä, niin nyt tuli tänne sitten aika. Ei kyllä tällä kirppelemällä osana halli puol täys. Oi. Hyvä Krisse! Krissina on ihan herännyt. Herännyt eloon. Hyvä Krisse! Hän on nyt tämä pelastava voima tässä Hellaksen pelissä. Ilman Krisseä niin olisi kyllä pelitellä ihan erilainen. Sitä vaan pelaajista saa niitä palloja sisään, muuten Krissen pelastukset ei kyllä yhtä auta. Toistettu totuus on, että enemmän maaleja niin voitetaan. Vaikka Krisse noutti kaikki pallot tästä lähtien, se niin jos ei riitä maaleja, niin se on nyt, ei sillä voita. Anna on tullut takaisin oikeaan laitaan. No sen nyt yritetään koko ajan palloa Heinille, mutta ihan ei mene perille. Tän joka heität ei ihan mene perille. Oli yleensä niin kauniita. Kauni heittää ylös, mutta nyt ei ihan. Jotain on vähän vialla. Onko siellä pienemmät maalit vai mitä? Onko sijoitettu ne maalit niin eri tavalla? Ei ole pelottavaa, mutta... Ja Tytti tulee takaisin viivalle. Ja nyt on logia, että ei sieltä saa... Yritän.
minuuttia pelattu, 5 jäljellä ensimmäistä erää. Tilanne 4-30. Hyvä Kressä! Kyllä missä pelaajat tekee. Kyllä voisin veikata, että tämä taistelijamitali on niin jo melkein tonne maalivahdin. Kuhan, joka tässä oikeasti taistelee? Mitä? Hän on niinku... Kyllä puolustuspuolella... Kyllä Ainokin on tehnyt duunia. Kaikki on tehnyt. Nyt alkaa heitäkin mennä vettä. Sillä kyytin veskalla nyt vaan ylioita nelosten pelaajia. Puolustuspeli toimii, mutta... Nyt sitä veskaa pelataan aivan liikaa. Me olemme Linnea turhia. Se on positiivinen kokemus, että keskivahva joukko. No niin, siitä jatketaan aikallisen jälkeen. 8 minuuttia. Ei, kuin 3 minuuttia ensin siellä jäljellä. Peli aika 25 minuuttia. Katsotaan, onko Hellas päässyt luonimaan uusia kuvioita. Käsi on! Aika nopea nousi käsi kyllä. Kyllä mä päivän. Kaumentin meni. Käsi nousi, mitä ei ole tosiaan aikaa. Nyt. Se oli aika vapaa viivoja. Nyt katsotaan. Onko Kriisse otettua? Aijaa! Itse varmasti menee sisään. 5-3 tilanne. Kyllä. Minuutti 40 jäljellä kaira. Pallon tieltä pois. 40 sekuntia ensimmäistä eräjäljellä. Kriisikuru etumatka. 6-3. Hellas johtaa. Johtaa kakkos. Mehän ollaan voitettu se kakkosdivari jo. Se on voitettu jo ja johtaa sitä ja ilman yhtäkään häviää. Mutta onko nyt tuota tähän peliin vähän väärin? Väärin ajan. Väärin valmisteluun. Ollaan otettu voittoja valmiiksi. Väärin valmistelu. Onko tää niinku henkisesti, ollaanko silleen, että ei se ihan sama, mitä voittaisi tapahtuu? Hemmetti soi. Soi sulkaun.